Äiti! Minä... Olen ollut huolissani. Ai, olet en tiedä, minne olit mennyt tai milloin palasit. Olin aivan neuvoton. Minä... Voi sinun mekkoasi. Angus pudotti, mutta ei sattunut. No, olet kotona nyt. Ja sehän on pääasia. Niinkö? Rauhoitin päälliköt toistaiseksi. Isäsi on tuolla. Viihdyttämässä heitä. Ja peistä hain, kun peistää sain ja puusta jalan tein. Sut jahtaa tänne rahtaan säästin paikan seinällein. Toki me tiedämme hyvin, että päätös on kuitenkin tehtävä. Mikä tuo on? Se on rauhantarjous. Tein sen. Ihan itse. Sinulle. Sinä leivoit minulle. Kiintoisa jälkimaku. Tunnetko jotain? Mitä? Mitä siinä on? Erilaista. Torttua. Riista. Oletko muuttanut mielesi avioliitosta ja muusta? Helpotti. No niin, mennään yläkertaan päälliköiden luo ja selvitetään koko sotku kertaheitolla. Äiti! Alkoi huimata yllättäen. Pää on pyörällä kuin tuulimylly. Äiti! En voi kovin hyvin. Mitä mieltä olet avioliitosta nyt? Merida! Auta nyt huoneeseeni. Nyt oikein. Hyvä, se on hyvä. Sitten ihan vähän. On hyvä. Piirun varovasti. Oi, hyvä tavoite. Se kelpaa. Nyt pois sieltä, pojat. Tämä mun vahingossa teitä. Arvon kuningatar, olemme odottaneet jo kauan. Herrat, en voi hyvin juuri nyt, mutta te saatte kyllä vastauksenne. Pikapuolin. Nyt suokaa hetki anteeksi. Elinor, katso! Tohmardu! Elinor, voitko hyvin kulta? Hyvin, ei hätää. Jatka sinä vain kostopuuhiasi. No niin, te kuulitte pojat. Nyt ootan vaan, että pedon saan taas nähdä edessäin. Parantele itseäsi ihan kaikessa rauhassa, äiti. Ehkä sitten myöhemmin muutat mieltäsi kihlauksestani. Mitä siinä kakussa oli? Kakussa? Äiti, minä ilmoitan sitten, että häät on peruttu. Äiti. Äiti. Olet karhu! Miksi karhu? Se ruma noita antoi minulle kehnon taian. Se ei ollut minun syyni. En pyytänyt muuttamaan sinua karhuksi. Minä pyysin häntä muuttamaan sinut.